Siikatas mitä täällä on. Revi vaan, ole mies. Kiitos. Ole mies. Täällähän on vaikka mitä. Mitä mä oon aina halunnut? Ne. Mä avaan tässä hyökkää. Ota se. Tää on tyhjä. Eikä. Oho, no nyt täällä on vähän Mitä? jääkiekko. Onko se oikeesti kiekko? En mä vittu tiedä. Tässä on Cyberpunk. vittu juttui. The fuck is this? Oh my god, pinssei. Dibs. Hetkinen, mitä tää on? Tää on joku huivi. Tarroja. Where's Johnny? Mitä vee? Siinä on varoitus. Se on pommi. Sieltä tulee pleikkari niin paljon. The fucking... What? Patsas! Hei vittu miten helmi. Vittu me laitetaan tää. En mä tiedä. Se vois olla kyllä taulu. Se on vaan Nilen naama. Aurora, Tuomas Nilsson. Se on mulle tarkoitettu. Tää joulu tuli aikaisin. Tää on sun ainoa joululahja tänä jouluna. Niin on. Väärinpäin. Tää on hyvä. Are you ready? Jep. Mitä vittua? Jesus fucking Christ. Oh my fucking god.